Morjes, tervetuloa tallille. Me saatiin Max Speeding Rodsilta kaksi pakettia. Ensin avataan paketit ja sen jälkeen tutustutaan tarkemmin, että mitä paketeista löytyy. Ja tähän alkuun vielä lyhyt kaupallinen tiedote. Tämä video on tehty yhteistyössä Max Speeding Rodsin kanssa, ja nämä videolla esiintyvät tuotteet olen saanut heiltä ilmaiseksi. Kannattaa tutustua heidän verkkosivuihin osoitteessa www.maxspeedingrods.com. Tämä linkki löytyy myöskin tuolta videon kuvauksesta. Ja kun lähdet tilaamaan heiltä tavaraa, niin kannattaa käyttää koodia Hansin. Silloin saat 17% alennuksen mistä tahansa tuotteista. Ja tämä koodi löytyy vielä myöskin videon kuvauksista. Ja nämä molemmat tuotteet, jotka noista tuolta unboxauksen tuloksena löytyy, niin näiden molempien tuotteiden linkit löytyy myöskin videon kuvauksesta. Kannattaa tutustua Max Speeding Rodsiin myös heidän sosiaalisessa mediassa. Katsotaan ensin vähän tätä turboa, eli tämä on Max Speeding Rodsin GT2871 turbo, ja tässä on sisäinen hukkaportti. Läppä löytyy tuolta, käydään sitäkin kohta tarkemmin läpi. Ja jos olette katsonut näitä Hansin tallin videoita aikaisemmin, tiedättekin, että mun tämä turbo-osaaminen on varsin alhaista vielä tässä vaiheessa, että se lähinnä perustuu siihen, että mä oon YouTubesta katsonut Boosted Boysia ja Cletus McFarlandia. Tämäkin turbo on Kiinassa valmistettu. Jos olette törmännyt aikaisemmin Max Speeding Rodsin tuotteisiin, niin se ei ole mikään yllätys. Sitä ainakin useimmatkin suomalaiset tubettajat on jo tehnyt aikaisemmin näistä tuotteista videoita, ainakin Pasi 88. Ja sitten Pasi 88 on itse asiassa tehnyt ainakin, nyt en muista, onko turboista tehnyt, mutta aika tuore video oli noista coilovereista. Ja sitten myöskin on käyttänyt moottoreissaan noita kiertokankia. Ja sitten tuore video on myöskin Lököverkkaritallista, niin kannattaa käydä näittekin tubettajien videot katsoa. Tiedätte varmaan, kenestä puhun, niin Lököverkkari teki siellä overviewn tästä turbosta. Nyt en muista, että oliko sama mallia, mutta sama valmistaja. Ja sitten kun näistä aineista joskus puhutaan, että minkälainen tämä laatu on, mä en ole mikään ekspertti sitä arvioimaan, mutta käykää hei kurkkaamassa, oli ihan mielenkiintoinen JK Fab, niin on tehnyt tästä kyseisestä turbosta erittäin mielenkiintoisen videon. Hän purkaa sen aivan osiin ja mittaa muun muassa nuo tasapainotukset ja antaa kyllä hyvän arvosanan, eli näillä turboilla kyllä saa varsin hyvin rahalleen vastinetta. Tämän turbon mukana tuli palvelukortti. Täällä oli ihan perusjuttuja. Täältä löytyy nettiosoitteet ja Facebookit ja sähköpostit löytyi tuolta. Sitten oli lyhyt mainos, 4 miljoonaa asiakasta ja niin poispäin. Ja sitten oli tietysti tämmöisiä tuotekuvia ja tyytyväisiä asiakkaita. Tuli vielä mukana turbon tiiviste tästä yhdestä videosta, kun näitä turbovideoita on nyt katsonut tämän valmistajan, niin annettiin vähän kommenttia, että aika hepponen on tämä tiiviste, että todennäköisesti kannattaa käyttää jotain muuta kuin tätä. Sitten täällä on toin öljyn paluun tiiviste, panjopultti ja tämmöinen prikkatiiviste löytyy tosta.
Se, mitä mä olen tätä turboa nyt tässä käsissä pyöritellyt, niin tästä kyllä saa ihan tämmöisen laadukkaan vaikutelman, että hintalaatusuhteeseen nähden. Ja mitä olen näitä videoita tosiaan aikaisemmin katsellut, siellä on tultu vähän samaan tulokseen, eli täällä tuntuu, että täällä ei mitään välyksiä, niin kuin ei uudessa turbossa pidä ollakaan. Kaikki letkut, liittimet, materiaalit tuntuu ihan niin kuin okolta. Täällä on öljyn meno, siellä on toi kuristin löytyy, mennään noihin tarkempiin teknisiin tietoihin. Sitten täällä on molemmilla puolilla veden tulo ja meno, ja sitten täällä alhaalla on öljyn paluu. Ja tässä versiossa näköjään niin toi öljyn paluu on jo ihan reilun kokoinen. Olen nähnyt sellaisiakin versioita tästä turbosta, että toi öljyn paluu on aika pieni, niin tässä se on reilumman kokoinen, koska mä sain sitten viesti vielä tuolta toimittajalta, että hei, että he unohtikin sanoa yhdessä vaiheessa, että tää on sitten päivitetty versio tää sun turbo. No mä sitten kysyin heti tietysti innokkaana, että hei, kertokaa sitten, mitäs tähän on päivitetty, niin sanottiin vaan, että se on parempi laatunen. Niin tämä on nyt sitten se parempi laatunen. Ja sellaisen huomion, mitä näissä turboissa on tuolla jo on osa tehnyt, niin hukkaportin osalta, niin tämä venttiili on iso, mutta se reikä tuolla alla on pieni, niin tehdään kohta sellainen kurkkaus, niin otetaan sokka tuosta pois ja katsotaan vähän, että minkä kokoinen toi hukkaportin reikä tuolla sitten on. Otin tuolta noin läpän mekanismin nyt vielä auki, ja nyt niin kuin näette, niin toi hukkaportin reikähän tuohon läppään verrattuna on aika pieni, niin olen nähnyt videoita, missä irrotetaan sitten tämä läppä, ja sen jälkeen toi portataan tämä reikä huomattavasti isommaksi. Samoin mä oon nähnyt sitten, no se on myöskin ihan muissakin turboissa, ei pelkästään tässä merkissä, niin sitten vielä portataan tätä turbiinikoteloa, Ja sitten varmistaa niin, että ne läpälle, mistä nyt sormi näkyy, niin se ilmankulku, tai siis pakokaasujen kulku sujuisi nyt sitten jouhevasti, koska nyt se joutuu sitten tuossa tekemään vähän niin kuin 90 asteen kulman. Tämän valujälki on ihan minusta niin kuin ok, että passaa kyllä mulle. Ei tunnu mitään suuria epätasaisuuksia, eikä no tuossa on joku tuommoinen patti, vähän niin kuin noissa B20, siis Volvoissa on tuolla pakokanavissa, tuossa tuntuu vähän tuollainen patti, mutta se on varmaan sitten, joo, täällä on tehty tilaa tänne pultille, niin. Mutta sellainen tapaus tämä hukkaportti tässä turbossa. Mutta jos katsotaan ihan näitä teknisiä tietoja, mä tulostin, nämä on nyt suoraan tuolta Max Speeding Rodsin verkkosivuilta, niin täällä itse asiassa sanotaan, että Perfect for tuonne 2-litrasiin, mullahan nyt on 2,3-litran, niin katsotaan, että riittääkö, riittääkö tämä, mutta kyllä mä luulen, että se aika hyvä on. 350 asti jopa pitäisi riittää, se riittäisi meille kyllä varsin hyvin. Aika näyttää, mihin me päästään. Toi on toi laippa, on toi standardi T25, ja sitten tämä pakopuolen turbiini, tämän puolen laippa, mikä menee sitten, mistä pakoputki lähtee, niin tämä on tämä 5-pulttinen. Olen opetellut tässä itse asiassa vähän näitä turbon osiakin, että tämä on tosiaan se kompressori, compression side, ja tämä on sitten turbine side, niin tulee näitä termejäkin tässä itse opeteltu. Pahoittelen, että jos teillä jollain siellä jo korvat punottaa, että toi Hanssi ei tiedä yhtään, mistä se puhuu, se pitää ihan osittain paikkaansa. Sitten jos katsotaan, no tuossa oli toi downpipein laippa, turbiinin puolen mittoja näkyy tuossa niille, kuka niistä enemmän ymmärtää, ja sitten on toi kompressorin puoli, sitten noista laakereista, ja tosiaan vesi- ja öljyjäähdytys on tässä. Samoin niin kuin on tuossa itse asiassa tuossa mun turbovolvossakin, niin sama. Ja toi sisäinen hukkaportti, 2 vuoden takuu valmistusvirheissä, ja sitten siellä olikin toi öljyn se kuristin oli, ja sitten tuossa on se kuristimen
koko. Ja sitten tämä oli hyvä, täältä löytyi tosiaan niin, toi öljyn tulon noi koot, samoin kierteet löytyy tuolta, niin tämä auttaa kovasti tuosta, kun noita liittimiä tänne sitten rupeaa ja letkuja rupeaa tekemään, katsoa, että sopiiko noi alkuperäiset, mutta näissä ohjeissa oli jopa niin, että kun sitä turboa vaihtaa, niin letkut tietysti kannattaa vaihtaa, koska siellä saattaa olla sitten niissä vanhoissa letkuissa jotain ongelmia. Ja sitten täällä on näitä featureita, on tosiaan niin tasapainotettu. Sitten täällä on siitä materiaaleista kerrottu vähän tarkemmin, mitä materiaaleja on käytetty. Ja sitten täällä oli tosiaan näitä tämmöistä vian etsintää, että jos mistä yleensä ongelmat johtuu, ja sitten oli muutamia asennusohjeita. Esimerkiksi täällä on juuri näistä letkuista, että kannattaa käyttää uusia letkuja. Että täällä oli ihan hyviä havaintoja, varsinkin tällaiselle aloittelijalle, jolle tämä turbo käsittääkseni varsin hyvin sopii, että kun lähtötaso on aika alhainen, niin tällä turbolla on hyvä lähteä liikenteeseen. Tänne tämä olisi sitten tarkoitus sovittaa, se että tosiaan, että miten päin sen tänne sitten laittaa, niin se onkin sitten ihan oma juttunsa, siihen mä tarvin vähän kokeneempien apua. Ja samoin sitten, että minkälainen, mikä olisi nyt juuri tälle turbolle hyvä sitten toi pakosarja, ja miten sitten, kun mä haluaisin säilyttää toin alkuperäisen putken, että onko se mahdollista, ja sitten, että miten saa helposti noi ahtoputket sitten tuolle uudelle välijäähdyttimelle, ja sitten letkut, eli täällä on öljyn tulo on täällä päällä, ja sitten tuolla on noi vedet on sivuilla, niin tässä on sikäli hyvä, että täällä on niinku olemassa ne lähdöt jo, niin ja täällä oli oikeastaan se syy, että miksi mä tämän moottorin juuri valitsinkin, että se lähtökohta olisi semmoinen mahdollisimman helppo tämmöiselle hieman kokemattomammalle turbovirittäjälle tai täysin kokemattomalle, mutta eiköhän me toi turbo tonne saada sovitettuun. Sitten on mielenkiintoista nähdä, että miten tämä luonne muuttuu ja mitä kaikkea muuta moottorin ohjausta ja muuta sitten tässä ruvetaan sitten sen jälkeen muuttamaan. Mutta meillä on sellainen ajatus, että kun saa tämän turbon ja välijäähdyttimen laitettua, niin päästäisiin sitten vielä tuonne dynoon vähän testaamaan, että ensin säätämään ja sitten vähän testaamaan noita tehoreservejä. Turbon mukana tuli myöskin samalta firmalta, niin tuli välijäähdytin. Täällä on samat kortit ja materiaalit löytyy myöskin tämän välijäähdyttimin osalta. Äkkiseltään kun katsoin, niin mun mielestä ihan tämmöinen perussiisti, asiallisen näköiset, ihan ok hitsaukset. Ja sitten mikä täällä oli kiva, niin täällä oli tosiaan niin nämä kiinnikkeet sekä ylä- että alapuolella jo valmiina. Samoin nämä päätysäiliöt tietenkin on täällä. Ja sitten täällä on tämmöiset paksennukset. Nämä ei ole sikkaukset. Tämä putki on nimittäin ihan tasainen täältä, että sitä ei ole krympätty, vaan tähän päälle on ilmeisesti joku paksennus hitsattu sitten, niin saa klemmarit tuohon hyvin kiinni, mikä on tosi hyvä, ettei ne heti hyppää sieltä sitten pois päältä. Ja Max Speeding Rodsin sivuilta niin tulostin tämmöisen samanlaisen kuvauksen tästä välijäähdyttimestä. Itse asiassa niin kun katsoo noita välijäähdyttimen putkia sitten vaikka tuolta Motonetista, niin siellä näytti olevan hyvin samanoloinen, oli samantyyppiset kiinnikkeetkin. Voi olla jopa saman valmista, ne oli 79 euroa, että nämä ei ihan hirveän kalliita nämä välijäähdyttimet ole, mutta tämä on tosiaan nyt sitten tuli toin turbon mukana. Täällä on 2,5-tuumaset on toi, pitäisi olla nämä putket täällä. Sitten tuossa on kokoa, sisällön koko painoa 3,1 kiloa. Mielenkiintoista nähdä sitten, kun otetaan toi Volvon alkuperäinen tuolta pois, että mitä se painaa ja minkä kokoinen se on, kun viimeksi siihen sitten ihan hirveän tarkasti tutustunut. Täällä on sitten vielä tästä ilman virtausasteesta niin 350 kuutio jalkaa minuutti, mitä se ikinä sitten tarkoittaakaan, mutta pitäisi riittää ihan riittävästi tässä alkuvaiheessa meille. Ja alumiinia, ja tälläkin on 2 vuoden takuu. Ja sitten täällä on muutamia speksejä
Muun muassa tämä oli mielenkiintoinen, että toi PSI drop, eli pitäisi olla alle 0,2 se vaikutus tuohon. Mehän mitataan baareissa, mutta täällä on näitä PSI:tä, niin aika pieni vaikutus pitäisi olla sitten tuohon virtaukseen tällä välijäähdyttimellä. Aika sitten näyttää, että on tosi mielenkiintoista nähdä, että miten tämä vaikuttaa, että huomaako tätä esimerkiksi tuollaisessa arkikäytössä. Kun mulla on semmoinen ajatus nyt, että ihan ensimmäisenä niin asennetaan tämä välijäähdytin tänne Volvoon. Mulla on semmoinen ajatus, että siitä on meidän helppo aloittaa, eli se pitäisi tänne kohtuu hyvin mahtua. Aika näyttää, mutta mä otan tuosta suojapaneelit pois ja alkuperäinen välijäähdytin sieltä, koska me otettiin sieltä jo se kenno pois, toin ilmastoinnin kenno otettiin täältä pois, niin täällä pitäisi olla nyt ihan hyvin tilaa ja sitten katsoa, että miten mä saisin ahtoputket, alkuperäiset putket mä haluan säilyttää, mutta miten sitten tästä alkuperäisestä turbosta, niin mä teen ne ahtoputket tonne ja samoin sitten täältä vielä teen putket sitten tonne läpälle. Mutta siitä tulee sitten ihan oma video. Tämä oli nyt tämmöinen lyhyt esittely, että mitä tuleman pitää. Eli nyt mun pitää alkaa ruveta tekemään sitten vähän osalistaa. Suurin ehkä tuossa mietinnän paikkaan toi pakosarja, että minkälainen pakosarja tolle turbolle nyt olisi sitten hyvä. Mulla on onneksi jonkun verran on verkostoa, niin pitää tuolta noita Volvo-osaajia vähän vaivata ja kysellä ja katsoa. Ja hei, pistäkää teki kommenttia, että minkälainen pakosarja tälle olisi hyvä hankkia. Ja onko jotain muuta asioita, mitä kannattaa ottaa tässä erityisesti vielä tässä vaiheessa huomioon, kun ei ole mitään isoja hankintoja tai päätöksiä vielä tehty. Mutta mä tosiaan aloitan tästä välijäähdyttimestä, niin vaihdetaan pelkästään tuo välijäähdytin. Katsoin tuossa hyvän videon, oli toi Pasi88 oli tehnyt hyvän videon, mua paina naurattaa kanavan nimi, oli tehnyt hyvän videon minusta, kun teki Pemariin uuden imuilman putken, ja sillä kun mä sitten kysyinkin, että onko sillä iso merkitys siihen tuloilman lämpötilaan, se on aika merkittävä. Niin sama tässä, että olisi mielenkiintoista sitten, että seurausvaiheessa vielä tuloilmaa, että saisi varmistettua, että se olisi mahdollisimman viileätä, koska nythän tuo alkuperäinen auto ottaa sen lämpimän ilman sieltä moottoritilasta, että saisi sinne turboon jo heti viileämpää ilmaa ulkotilasta. Ja nyt sitten, jos minulla on isompi ja vähän paremmin virtaava välijäähdytin, niin miten sitten se ahtoilma, niin paljonko me saadaan sen ahtoilman lämpötilaa laskettuu, osa teistä hyvin tietääkin, mutta sillä lämpötilalla on suuri merkitys, koska mitä viileämpää se ilma on, niin sitä enemmän se muun muassa kuljettaa happea ja sitä enemmän me saadaan sitten moottorista tehoja. En tiedä, miten suuri merkitys sillä tässä vaiheessa vielä on, mutta pitemmällä kun mennään, niin se merkitys sitten alkaa kasvaa. Olisi mielenkiintoista päästä sitä dataakin kerään. Mä olen jonkun verran tuolla mittarilla, mikä mulla on, niin mä oon yrittänyt ahtoputkien ja toin imuilman, tuloilman putkien lämpötiloja aina ajon jälkeen vähän mitata, niin näkee vähän, että minkälaisia eroja, niin pitää tehdä vähän tilastoa ja katsoa sitä, onko tällä jo jotain vaikutusta kenties siihen. Voi olla ihan toiveajattelu. Mutta hei, kiitos kun katsoit tämän videon. Muista pistää peukkua, kommenttia tuonne alakertaan. Ja jos et ole kanavaa laittanut vielä tilaukseen, niin nyt on erinomainen hetki tehdä se, koska nyt tulee näitä turbovideoita näiden muiden videoiden lisäksi vielä. Me nähdään seuraavassa videossa. Ciao, moi!